Mä oon nyt matkalla kuvaamaan maissin varastepostausta. Tossa on yksi maissin ulkoloimista, se on tommonen ihana vaalean sininen. Ja sit silloin toi kaulakappale. Se ei oo mitenkään kauhean paksu, mutta näin tällainen syyssäällä se on tosi hyvä. Tässä on maissin yksi toppaloimi, se on vähän semmonen paksumpi ja se on siis ihan Thermomasterin tämmönen sininen ja ihan hyvä ja sillä lailla. Tässä on maissin toinen tämmönen vähän ohuempi toppaloimi. Se on Horsehausin. Se on kieltämättä nyt vähän tämmönen kurainen ja saastainen, koska se on just käynyt pyörimässä sillä. Ja sitten tässä on maissin toinen kaulakappale. Se on paljon paksumpi kuin ne toiset. Eli maissillahan on siis yhteensä 3 kaulakappaletta. Tässä on maissin yksi tosi paksu toppaloimi. Se on siis ihan kaulakappaleellinen, tommonen tummenruskeasti. Siinä on tommoset vaalean vihreät noi reunat ja soljet ja kaikki semmoset. Ja mun mielestä on ihan sairaan älämäisettöni ihana. Ja tää on siis ihan uusi, niin kuin puhtaudesta näkyy. Maissi on tätä ehkä 1 kerran käyttänyt. Tässä on maissin toinen toppaloimi. Sekin on sininen, niin kuin näkyy. Eli aika sinistä on maissin loimet. Tässä on maissin yksi niin kuin ihan normaali tämmönen fleece-loimi lähinnä kuivetukseen ynnä muuhun sellaiseen. Ja tää on kans ihan mukava. Tässä on kans yksi fleece-loimi. Se on tommonen aika lailla tumman vihreä ja se on kans vähän likaisessa kunnossa, mutta taas kerran ihan perus fleece-loimi, tommonen vaalean sininen Fintakin. Nyt näkyy tosi hyvin. Mutta tässä on mun ratsastusloimi. Se on ihan tommonen, mikä sitä on, heijastinloimi. Se on Hööksistä. Ja mun mielestä on tosi käytännöllinen. Ja sit se on vielä täältä sisältä tämmönen, niin se ei hierrä. Ja tää on mun toinen ratsastusloimi. Ja tätä mä käytän lähinnä niin kun mä menen kentällä. Ja sit sitä toista kun mä menen maastossa. Ja mä tykkään tästä lähinnä tosi paljon, koska tässä on mun mielestä tosi kiva ihan pieni yksityiskohtia. Ja tämähän on siis ihan fleecinen. Tässä on mun kylmempien säiden ratsastusloimi. Eli tää tulee siis ihan vaan siihen satulan päälle. Ja tää on siis tumman vihreä. Tässä se nyt siis näyttää ihan mustalta. Mutta ihan tumman vihreä on. Ja mähän käytän siis ihan päivittäin maissilla ratsastusloimia, koska sehän on klipattu. Tässä on taas yksi fleece-loimi. Se on tämmönen tumman sininen ja mä oon sitä kerran käyttänyt ratsastaessa ja muuten ihan hyvä, mutta vähän liian pieni ja sit siitä se jää semmosia sinisiä nukkapalloja koko hevonen täyteen. Ja mä oon siis tosin saanut tän silloin joskus koulukisoista palkinnoksi, mutta tässä on mun tämmönen ihan perusfiltti. Se on tommonen kaksipuolinen, toinen on vaalea ja toinen on tumma. Mä käytän sitä välillä aina ratsastuksessa. Tässä on maissin sisäloimi. Tää on siis päällimmäinen. Ja sitten täällä jossain on tuommoinen toinen sisäloimi. Ja sitten siellä on vielä tämmönen, mikä estää hiertymästä. Tommonen ihmeellinen patjavainen jutska. Tässä on maissin estesatula. Se on tommonen Styppenin yleissatula, mutta mä käytän sitä siis ihan esteillä. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä. Tässä on mun Kiefferin koulusatula. Tätä mä käytän siis ihan kun mä menen kouluun ja sillai. Tässä on siis mun yleissuitset. Ne on ihan tommoset perusmustat, ei paljon mitään hienouksia. Aika kulahteneet ja sillai, mutta en mä nyt vielä ole ajatellut niistä mihinkään luopua. Tässä on mun SS-suitset. Mä käytän näitä myös kyllä maastossa ja sillä ja nää on siis ihan meksikolaiset mustat. Vähän tommoista diamongia tuolla joka puolella vähäsen, mutta nää on ihan uudet ja tässä on nyt mun yhdet vähän niinku varakilpailusuitsit, koska ne toiset meni sit vähän niinku rikki tuolla viime kilpailuissa ja
On ajatuksena hankkia sitten uudet, kun taas rupean enemmän kilpailemaan, mutta ei nyt. Tässä on mun ruskeat martsarit. Ne ei tosin kauhean ruskeita nyt näytä, mutta siis ihan tummenruskeet on. Ja näitä mä en nyt siis sillä enää niin paljon käytä, koska mulla ei ole nyt sitä ruskeata estesatulaa. Tässä on siis nämä mun mustat martsarit. Mä käytän näitä nyt siis enimmäkseen. Viimeksi tänään käytin, mun mielestä nämä on tosi hyvät. Ja ihan perus tommoset mustat. Ja taas mulla on tässä tämmönen satulahuopa. Mä ite tykkään tästä ihan hirveästi. Tää on ihan Hööksistä semmonen yleishuopa. Gold and Metal. Tässä on sitten taas 2 satulahuopaa. Ne on aika lailla samanlaiset. Tämmöiset vaaleanpeet, sit ainoat eri niissä on oikeastaan, että vähän erilaiset tikit. Ja nää on ihan koulusatulaan. Ja tässä on sit vielä tää mun yksi satulahuopa. Mä oon saanut tän jostain, älkääpä katsokaa muistaa mistä. Mut sen mä tiedän, että tää on Hortsesta. Ja tässä on tää mun lima. Mä käytän tätä siis mun molempien satuloiden alla. Ja mä oon ainakin ihan itse tyytyväinen tähän, että pitää penkin hyvin paikoillaan. Sitten mulla on vielä tässä estesatulan alla tämmönen karvaromaani. Mä tykkään käyttää tätä ja mulla on sit vielä toinenkin tämmönen romaani, mutta se on siis vähän erilainen. Ja mä käytän sitä vähän vähemmän, mutta jos mä käytän, niin se on sit kans estesatulan kanssa. Tässä on Maissin yhdet etusuojat, siis ne on tommoset Eskadronin ihan estesuojat. Ja mä tykkään niistä itse tosi paljon. Ne on tosi hyvät. Ne on tosin nyt aika likaset, mutta odottaa pesuvuoroa. Tässä on Maissin yhdet takahivutussuojat Ecoiguardin ja nekin on, niin kuin näkyy, harvinaisen likaisessa kunnossa. Mutta odottaa nekin sitten pesua ja nämä on kans mun mielestä tosi hyvät ja just oikein kokoiset onneksi. Tuossa on niin sanotusti vähän erikoisemmat suojat, ihan tämmöiset perusmustat ja en mä niitä kauheasti käyttele, mutta niin sanotusti hätätapauksissa käyttelen, jos ei ole muita puhtaina. Täältä jostain sit pitäisi vielä löytää yhdet Maissin suojat, mutta mä en nyt siis löytänyt niitä, mutta ne on siis ihan normaalit tuumaruskeat hivutussuojat. Tässä on siis Maissin yötöppäset. Nämä on siis Hortsesta ja nämä on siis etujalkoihin. Nämä vaan siis kääritään sitten sen jalkoihin ja oon itse ainakin ihan tyytyväinen. Ja sitten takajalkoihin mulla on siis ihan vaan tämmösiä mustia lämpöpinteleitä ja niiden alle sitten tämmösiä valkoisia riaskoja. Nämä on kans tosi tehokkaat. Että tässä on siis Maissin harjapakin sisältö. Tää on siis harjakassin sisältö. Mä en nyt ala tässä näin yksitellen esittelee mikä on mikäkin ja miten sitä harjataan ja plää plää plää. Tässä on Maissin harjakassi. Se on siis tommonen tummanruskea Hortsen. Mun mielestä tosi kiva ja nätti harjakassi siis verrattuna johonkin. Ja sen sisältö on siis ihan tämmönen. Nyt siellä ei tyyllä ole mitään, koska mä just äsken otin ne pois. Mut siis mun mielestä tosi hyvä ja käytännöllinen ja siellä siis lukeekin True Romance Maissi ja sitten milloin se on syntynyt. Joo. Tässä on kahdenvärisiä pinteleitä. Niitä mä en oo kumpiikaan käyttänyt vielä, kun ei oo oikein tullut siihen aikaa ja niin edespäin. Mutta toiset on siis tummansiniset ja toiset on tommoset noitten satulahuopien kanssa samaa väriä. Tässä on mun pintelipatjat. Tai siis nämä on kyllä vaan takajalkoihin, koska mä en tiedä missä mun etujalkojen pintelipatjat on. Mutta ihan tavalliset valkoiset ja aika paksut. Tässä on Maissin bootsit. Mä en ole näitäkään vielä kertaakaan käyttänyt. Mutta niin kuin näkyy, nekin on Hortsesta. Ihan perusmustat. Sitten tässä on vielä vähän kaapin pohjat löytyneitä kaikkia tämmöisiä rompeita. Tässä on tämmöiset heijastimet jalkoihin. Oon niitä pari kertaa käyttänyt ja sitten on tämmöstä urheilu- ja hevosvoidetta. Sillä on joku lämmittävä vaikutus, mutta mä en ole vielä uskaltanut sitä käyttää, koska se on semmoista punaista höllyvää. Sitten on
aika paljon tämmösiä niistä rikkinäisistä kisasuitsista, tämmösiä ehjiosia, mitä mä oon nyt sit ottanut vaan niinku itselleni. Ja sitten on vielä tämmönen kesäsin, mä käytän tätä Maissila riimussa siis kiinni semmonen kärpäsen, miten sen sanotaan, pitää kärpäset loitolla silmistä. Tässä on siis nyt mun nämä riimunnarut ja sitten tässä on samassa vielä tää mun nahkariimu, joka on mun mielestä aivan upea. Tosin nyt taas on vähän kankeassa kunnossa, kun mä en oo jaksanut sitä rasvata. Jota mä siis käytän, kun mennään maissikakisoihin tai jonnekin muualle, niin sitten on maissi vähän siistimmän näköinen niin sanotusti. Ja ihan normaali tommonen viininpunainen naru ja sitten on vielä Escatronin tommonen aika jänskän värinen, minkä mä oon saanut kisoista. Ja sitten on vielä tää, minkä mä oon saanut Suvilta ja mun mielestä on ihan supersöpö, joten mä käytän sitä aika usein myös. Tässä on sitten parit tämmöiset karvapötköt, mitä mä laitan muun muassa sitten talvella niin maissin riimuun ja niin edespäin. Ja sitten tässä on vielä tämmönen, mikä on täynnä tämmöisiä kumilenksuja. Ja sitten on vielä yksi aika oleellinen juttu, eli maissin nykyinen riimu. Se on ihan tämmönen, mikä toi viininpunainen ja sitten maissilla on vielä tommonen tummansininen naru. Mä oon nyt kuvannut kaiken, mitä tarvitsee tähän maissin varustepostaukseen. Ja toivottavasti joku teistä edes jakso katsoa tänne loppuun asti. Ja kiitoksia siitä, jos jaksoitte. Joten siinä oli siis maissin varusteet ja noin.